tai just aina kun pienenä pelas, niin sitten niinku aina ajattelin, että jos siellä ei niinku, jos siellä ei oo, niin sitten että kuka siellä on, niin sitten se aina jotenkin jäänyt ja sitten siitä on tullut puolustaja just. Sitten sitä on aina pelannut pakkina. Minkälainen puolustaja sä tuolla kentällä oot? Yritän olla niinku just, että niinku joukkueelle palata ja sitten just, että niinku kyllä me nousenkin aina ja sellainen, että haluu just pelata toisten kanssa ja niinku toisille ei yksilö, jos siellä ei se ole kiva. Minkä on parasta puolustamisessa? Parasta. Ja kun saapi, kun hyökkäjät tulee, sitten saatte kähtyä sen kiekon siitä pois, että se ei saa tehdä maaliin. Onhan se aina ihan sikasista. Saa edustaa Suomea. Ei se ole, aina, ei ikinä voi hävitä Ruotsille. Aina pakko voittaa, pelata kovaa.